No niin, hyvää huomenta. Jatketaanpa siitä, mihin jäätiin. No minähän sain sen sakkotuomion siellä ja minut tuomittiin rikkomuksesta tätä tartuntatautilakia vastaan ja tätä testausta vastaan olin rikkonut ja siitä tuli tuomio. Ja, ja miettinyt tässä jo muutamien päivien ajan, että tästä täytyy tehdä video, koska olen jonkun verran perehtynyt enempikin tähän tartuntatautilakiin, niin ajattelin, että luetaanpa tätä tartuntatautilakia. Tämähän on täyttä totta tuolla Finlexin sivulla. Eli nämä on Suomen laissa. Ja jos joku luuli, että tämä jää tähän, että nyt on korona ohi ja kaikki jäi tähän ja kaikki menee hyvin tästä eteenpäin, niin oot kyllä luullut ihan turhaan. Ja tuolla yhdellä sivulla törmäsin, kuinka minua esimerkiksi mustamaalattiin todella rankasti. Puolihulluksi sanottiin siellä sivuilla, että minä puolustin Suomen perustuslakia ja puolustin suomalaisten kansalaisoikeuksia ja koskemattomuuksia ynnä muuta. Näillä kaikilla ei ole mitään merkitystä. Niin turhaan luulit, että nämä jää tähän. Että jos kukaan muu ei nouse vastaan, niin minä ainakin nousen ja jatkan edelleen. Ja vaikka menettäisin kuinka kasvoni, niin minä puolustan suomalaisia, Suomen kansaa ja meitä ihmisiä. Niin minäpä luen, mitä nämä meidän ministerit ja kanisterit on tuolla salassa suunnitellut. Tästä on joku jo pari kuukautta sitten tehnyt joku henkilö videon, en muista kuka, mutta sitä ei käsittääkseni YouTubessa ole niin kuin julkaistu. Mutta täältä tartuntataudin laista, kun joku sanoo, että ei meillä mitään pakkorokotuksia ole, mutta luetaanpa pykälä 47. Finlexistä löytyy kaikki nämä. Pakollinen rokotus. Valtioneuvoston asetuksella voidaan säätää järjestettäväksi pakollinen rokotus. Ja jos kattava rokottaminen on välttämätöntä väestön tai sen osan hengelle ja terveydelle vakavaa vahinkoa aiheuttavan yleisvaarallisen tartuntataudin leviämisen ehkäisemiseksi. Pakollinen rokotus voidaan rajoittaa myös tiettyyn väestön osan ryhmään tai ikäluokkaan. Eli tässä konkreettisesti sanotaan, että se on pakollinen rokotus. Se voidaan pakottaa ottamaan. Pykälä 60 sanoo sillä tavalla. Täällä on muuten hirveitä asioita, kun tätä alkaa lukemaan, mitä täällä on niin kuin säädetty meidän selän takana. Hirveitä säännöksiä. Karanteeni. Jos yleisvaarallisen tartuntataudin tai yleisvaaralliseksi perustellusti epäilyn, eli ei tarvitse olla niin kuin mikään niin kuin edes tauti eikä sairas ihminen, mutta jos on perustellusti epäilty tartuntataudin leviämisen vaara on ilmeinen eikä taudin leviämistä voida muulla tavoin estää, virkasuhteinen kunnan tartuntataudeista vastaava lääkäri tai virkasuhteinen sairaanhoitopiirin kuntayhtymän tartuntataudeista vastaava lääkäri voi päättää henkilön karanteenista enintään 1 kuukauden ajaksi. Päätös karanteenista voidaan tehdä henkilölle, joka on todettu tai perustellusti epäilty altistuneen yleisvaaralliselle tartuntataudelle. Eli hän ei ole tarvinnut tämän eristettävän henkilön edes sairastua, mutta hänet on epäillysti voinut altistua ja hän voi epäillysti kantaa tartuntatautia. Niin hänet voidaan tartuntatautilääkärin toimesta eristää kuukaudeksi kerrallaan. Ja tämähän sisältää sen, että se on pakko. Se haetaan vaikka pakkotoimin, jos ei se muuten tuu tai lähde. 62 pykälä. Karanteenin jatkaminen ja lopettaminen. Virkasuhteinen kunnan tai sairaanhoitopiirin kuntayhtymän tartuntataudeista vastaava lääkäri voi tehdä päätöksen henkilön karanteenin jatkamisestaan enintään kuukaudella ja tavaran karanteenin jatkamisesta enintään 3 kuukaudella. Eli kuukausi kerrallaan tämä tartuntataudeista vastaava lääkäri voi jatkaa määräämättömän ajan eteenpäin sitä eristämistä. Pykälä 63. Eristäminen.
Kunnan tai sairaanhoitopiirin kuntayhtymän virkasuhteinen tartuntataudeista vastaava lääkäri voi päättää yleisvaaralliseen tai yleisvaaralliseksi perustellusti epäiltyyn tartuntatautiin sairastun, jälleen se epäiltyyn, eli perustellusti epäiltyyn, eli ei tarvitse olla sairas, eikä ole varmaa tietoa edes siitä, että onko edes niin kuin altistunut, vai epäilty, perustellusti epäilty. Sairastuneen tai sairastuneeksi perustellusti epäillyn henkilön eristämisestä terveydenhuollon toimintayksikköön enintään 2 kuukauden, nyt jo 2 kuukautta, 2 kuukauden ajaksi. Jos taudin leviämisen vaara on ilmeinen ja jos taudin leviämistä ei voida estää muilla toimenpiteillä. Päätöksen tehneen lääkärin on annettava eristettävälle henkilöille häntä hoitaville työntekijöille tartunnan leviämisen ehkäisemiseksi välttämättömät ohjeet. Niin, ja se lääkäri voi tehdä sen päätöksen eristämisestä ensimmäisessä momentissa tarkoitetun henkilön tahdosta riippumatta. Eli sehän tarkoittaa niin kuin pakkotoimia poliisivoimin tai vartijat tai mikä tuleekaan hakemaan, niin viedään pakkohoitoon, pakkoeristykseen. Pykälä 64. Välttämättömän sairaanhoidon toteuttaminen eristämisen aikana. Eristykseen määrättyä potilasta on hoidettava yhteisymmärryksessä potilaan kanssa siten kuin potilaan asemasta ja oikeuksista annetun lain näissä 6-9 pykälissä säädetään. Yleisvaaralliseen tai yleisvaaralliseksi perustellusti epäiltyyn tartuntatautiin sairastuneelle voidaan eristämispaikassa antaa taudin leviämisen ehkäisemiseksi välttämätön hoito hänen tahdostaan riippumatta. Tahdosta riippumattoman hoidon antamisesta päättää virkasuhteinen kunnan tai sairaanhoitopiirin kuntayhtymän tartuntataudeista vastaava lääkäri. Eli nyt on kysymys siitä, että tämä on pakkohoitoa, pakkolääkitystä, pakkorokotusta, pakkoeristämistä, ihmisen vangitsemista. Se ei ole niin kuin minkäänlaisen, jos ajatellaan, että tämä minun oikeustuomio, niin se oli hyvin vielä pintapuolinen raapasu siitä, mitä on tulossa, eli paljon pahempaa on tulossa. Ja nyt kun on tiedossa se, että Suomi, tämä meidän hallituksen johdolla on luovuttamassa siis ilmaiseksi WHOlle, jos vain kaikki toteutuu niin kuin ne on suunnitellut, niin WHOlle täyden määräysvallan Suomen terveydenhuoltolaitoksen, virkamiesten, poliisivoimien ynnä muiden yläpuolella kaikista karanteeneista, lockdowneista, maskipakoista, liikkeiden sulkemisesta ynnä muusta. Ja se jo täyttää niin kuin maanpetosrikoksen tunnusmerkistön, koska siellä sanotaan, että jos joku kuka tahansa luovuttaa Suomen tai jonkun osan siitä vieraan valtakunnan tai sen toimija-alaisuuteen, niin on syyllistynyt maanpetosrikokseen, josta rangaistuksena on 10 vuotta vankeutta tai maksimissa elinkautinen. Näin vakavista asioista on oikeasti kysymys. Nämä ei jää tähän flinkin veikon saan 20 euron sakkorangaistukseen, vaan tämä tulee menemään paljon pitemmälle, jos me suomalaiset ei oikeasti herätä. Nyt on aika, niin kuin esimerkiksi siellä, kun on nämä vaalit, niin nyt on aika viimeistään äänestää semmoisia henkilöitä ja semmoisia puolueita, jotka jollakin tavalla edes pyrkii noudattamaan perustuslakia. Nythän me kyllä nähdään se, että oikeastaan se on niin kuin marginaali henkilöt, muutamat, jotka puolustaa enää Suomea. Mutta nämä pakkohoitoja on aivan selkeitä. 65. Lääkityksen antaminen vastustuksesta huolimatta eristämisen aikana. Tämä nyt kumoaa täysin sen, että Suomessa ei ole mitään pakkorokotuksia eikä pakkohoitoja. Täällä on aivan selvästi lakiin kirjattu nämä, että ne on pakkohoitoja, pakkorokotuksia, pakkoeristämisiä. Terveydenhuollon, nyt täytyy panna lainausmerkkeihin, ammattihenkilö saa potilasta hoitavan lääkärin, ja siihenkin pitää panna lainausmerkit, ohjeiden mukaan antaa potilaalle määrätyt lääkkeet potilaan vastustuksesta huolimatta. Jos se on yleisvaarallisen tai yleisvaaralliseksi perustellusti epäilyn tartuntataudin leviämisen estämiseksi välttämätöntä. Eli
sen potilaan ei tarvitse olla sairas millään tavalla. Se voidaan todistaa ja tutkia muutenkin kuumetta mittaamalla, veriä tutkimalla, onko se sairas, mutta tämähän antaa sen mahdollisuuden, että ei tutkita ollenkaan, vaan piikkipersuuksiin ja sillä selvä. Päätöksen lääkityksen antamisesta vastustuksesta huolimatta tekee virkasuhteinen kunnan tai sairaanhoitopiirin kuntayhtymän tartuntataudeista vastaava lääkäri. Lääkärihän se oli Mengellekin muistaakseni Saksassa. Ja tämmöisessä tilanteessa me ollaan. Pykälä 66. Eristämisen jatkaminen ja lopettaminen virkasuhteinen kunnan tai sairaanhoitopiirin kuntayhtymän tartuntataudeista vastaava lääkäri voi päättää henkilön eristämisen jatkamisesta enintään 6 kuukaudella kerrallaan, jos edellytykset ovat edelleen voimassa. Eli nyt jo jatkuu siihen, että 6 kuukautta kerrallaan, piste. Eli kerrallaan 6 kuukautta. Eikö kuulosta aika järkyttävältä? Ja se on erittäin järkyttävää. Tämmöisiä lakeja meillä on kirjattu niin kuin salassa meidän selkämme takana. Ja Suomen media on täysin hiljaa. Ja sitten se kaikis huipuin tänne lopuksi. Näitä on paljon muuta, mitä en voi lukea tähän, mutta luen tämän tänne. 67 pykälä. Karanteeni ja eristäminen ulkopuolelta lukittavassa tilassa. No mitä teille tulee mieleen? Minulle tulee mieleen tämä ulkopuolelta lukittava tila siellä Pelson keskusvankilassa ja Vaasan läänillä, kun nuorena miehenä niin tyhmyyksiä tehneenä joudun niitä istumaan, niitä töpeksimisiä, niin, jotka on maksanut kovalla työllä ja elänyt sen jälkeen rehellistä elämää. Niin tulee se Pelson keskusvankilan ja yleensäkin vankilan selli, jossa ulkopuolelta vanginvartija lukitsee sen tilan. Niin tämmöisiä säädetään niin sanotun pandemian tai yleisvaaralliseksi epäillyn tartuntataudin leviämisen ehkäisemiseksi. Karanteeni- tai eristyshuoneen ovea voidaan pitää ulkopuolelta lukittuna silloin, kun se on välttämätöntä ilmateitse tai pisara- ja kosketustartuntana tarttuvan yleisvaarallisen tai yleisvaaralliseksi perustellusti epäillyn tartuntataudin edellytykset täyttävän tartuntataudin leviämisen ehkäisemiseksi. Eli taas ei tarvitse olla kuin epäily siitä, että olet altistunut tai kannat kenties mahdollisesti. Jumalalla on sana ei, on. Paholaisella on ehkä. Maybe. Hoidon toteuttamiseen osallistuvan henkilön on valvottava potilasta niin, että hänellä on mahdollisuus saada välittömästi yhteys potilaaseen. Myös potilaalla on oltava mahdollisuus saada välittömästi yhteys henkilökuntaan. Päätöksen oven ulkopuolelta lukitsemisesta tekee virkasuhteinen kunnan tai sairaanhoitopiirin kuntayhtymän tartuntataudeista vastaava lääkäri. Eli nyt tähän yhteenvetoon. Ensinnäkin on, että on pakkorokotus, karanteeni tahdosta riippumaton 1 kuukausi kerrallaan, 1 kuukausi kerrallaan lisää, 63 pykälä 2 kuukautta niin kuin kerrallaan lisää, epäily riittää tahdosta riippumattomaan hoitoon. 64 pykälä, tahdosta riippumaton hoito jatkuu. 65 pykälä, lääkitys vastustuksesta huolimatta eristyksessä. 66 pykälä, eristyksen jatkaminen 6 kuukautta kerrallaan siellä ulkopuolelta lukittavassa tilassa. Eikö kuulosta hienolta? Ja jos joku vielä sanoo, että Flinkin-Veikko on turhaa taistelu ihmisoikeuksien puolesta, niin sanon, että niin kuin viisas mies isäni sanoo, että autuaita ovat puupäät, sillä he eivät huku. Että ihmiset, alkakaa miettimään, alkakaa oikeasti ajattelemaan, joka tämän videon kuulette, niin pankaa nyt ystävät laajaa jakoon. Pankaa tilaukseen tämä kanava, mä harvoin tämmöistä sanon, mutta pankaa tilaukseen, jotka katsotte tätä videoa. Pankaa laajaan jakeluun, niin laajaan kuin pystytte, ja että me saataisiin niin kuin tähän maahan
semmoiset johtajat, jotka olisi kunniallisia, vanhurskaita, Jumalaan uskovaisia ihmisiä, ja vaikka jos Jumalaan uskovaisiakaan, niin olisivat semmoisia, että jotka ajattelee Suomen parasta, eikä jonkun Euroopan unionin tai Amerikan tai WHO:n tai WEFin parasta, vaan jotka ajattelevat oikeasti meidän suomalaisten parasta. Ja muistakaa, kun äänestätte, älkää antako missään nimessä ääntä näille ihmisille, jotka tänä päivänä siellä hallituksessa istuu. He ovat tuhonneet muutamassa vuodessa tämän maan. He ovat meille aiheuttaneet valtavat velat. Ja Raamattu sanookin, että vanhurskaus, eli oikeamielisyys, kansan korottaa, mutta synti on kansakuntien häpeä. Ja nämä asiat, mistä minä tässä puhun, niin nämä on synti. Vapauteen Kristus on vapauttanut meidät. Älkää antako uudestaan sitoa itseänne orjuuden ikeeseen, sanoo Jumalan sana. Ja se tarkoittaa sitä, että Jumala on luonut meidät vapauteen, olemaan vapaita, liikkumaan vapaana, hengittämään vapaana, polttamaan puita kakluunissa ja saunaa lämmittämään puulla, onkimaan kaloja järvestä, veneellä soutelemaan siellä järvessä, kuuntelemaan tuulen huminaa, kun se metsässä humisee, auringonpaistetta katsoa, ilta-auringon laskua. Kaikki nämä Jumala on luonut. Kuuntelemaan linnun laulua. Jumala on tehnyt järvet, puut, metsät, kaikki tämä ihana on Jumala luonut. Mutta paholainen haluaa sanoa, älä syö lihaa, syö jotakin matoja, toukkia. Mitä sinä lihalla teet? Syö toukkia, sinä oot toukka itsekin. Syö toukkia, sinä maan matonen. Mutta Jumala on sanonut siellä alussa vedenpaisumuksen jälkeen, että nämä lehmät ja nämä kanat ja kananmunat ja lehmänlihaa ja nämä, niin ne on teille syötäväksi tarkoitettu. Syökää niitä kasvisten lisäksi. Se on Jumalan lupaa niitä syödä, mutta paholainen haluaa vie kaiken. Ja nämä laki ja määräykset, nämä on justiin niitä, joilla paholainen koittaa viedä meiltä vapautemme. Siunausta päivään, jakakaa tätä videota. Muistakaa äänestää viisaasti ja seuraavaksi tulee hengellisiä videoita, mutta tämmöinen välillä tässä. Siunausta teille.